nopealla heitolla menti eteenpäin. Nyt nähdään, menet kaatuu rihmasuuntaan. Sen verran kaukana tuossa, että... Mut näin vaan luikeutani irti kaveri tuosta muista pelaajistaan. Sieltä ensin. Ja heitto peli. Ja edelleenkin. Ja seuraavaa kertaa. Ja heittopelto näyttää taaskin. Nyt tuli laidalla, mutta siellä oli hyvin paikan päällä korneri. Heittopeli ja taas lähtee. Kyllä lyhyt heittopelto, mutta siihen tulee myös. Näin loistaa kiinni, että... kiinniottajien laidalla. Mut se ennen kuin mennään säkittämään. Ja heittopelissä nyt pyritään nää kahta pistelen.